leipää, mitä helvettiä. Meidän piti pitää radiohiljaisuus. No niin, niin. Mutta musta tuntuu, että se ei tänään tuu tänne. Kello on jo yksi. Pysy siellä vaan. Kun se on iskenut kaikkina muinakin iltoina, niin kai se varmaan nytkin tulee. No jumalauta, täällä on kylmä. Tuu sää paleleen tänne. Hei, nyt joku tulee. Sori jätkä, Hervannan murharyhmässä oot pidätetty! Saatanen pedofiilis, on pidätetty! Oot jätkä sitten kiikissä. Mitä sä teit?! Ai niin, Raipe! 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 Herää! Se vitussa se saatana ambulanssi on, Raipe! Mä kostin sen. Mä tapoin sen, Raipe. Mä tapoin sun tappajas. Toivottavasti löydät rauhan, partner. Mitä? Kuka? Ei saatana. Saatana. Ei, mä oon lomalla. Mennä. No selvä. Mä tuun. Joo, mä tuun. Haista it. Ai ei saata. Murhaajat varmaan. Kallinen on palannut. Hyvä saada sut takaisin. Kiitos. Joo. Istu alas siihen. No mitäs puuhaisit lomalla? Kai sä oot toipunut siitä, Raipe. Mä oon pahoillani vieläkin. Kai sä tiedät, ettei siitä ikinä toivu kumpari kuolla. Mä ymmärrän, että sä oot vielä järkyttynyt siitä, mutta voisitko sä poistaa hatun, kun sä oot mun toimistossa? Mä en tota hattua ikinä pois päästä. Niin just. No joo. Mutta mä oon pahoillani, että yritin ottaa sut kesken loman pois, mutta meillä on käsissä murha-aalto. Nää mustat pisteet on murhia. Kuten nää, niitä on helvetin paljon. Me tarvitaan kaikki miehet nyt kentälle.
Siksi sä saat uuden pari. Ei saatana uutta partneria, mä en kestäis sitä nyt. Mä haluan työskennellä yksin. Nyt ei ole kysymys siitä, mitä sä haluat. Nyt on kysymys ihmisten turvallisuudesta. Kansio, uudesta paristasi. Valmistunut täysin arvosanoin Hermanan poliisikoulusta. Kunnia maininta tarkkuusammunnassa. Antiterrorismin vastainen koulutus. Onko sillä sun pojallas yhtään kokemusta tältä kadulta? Ei oo. Vittu, jotenkin harvas. Mutta sä tulet huomaa, että tässä jätkässä on eliittiainesta. Kuokka! Timo Kuokka. Kalle. No, puhutaan sitten myöhemmistä mun työpöydästä. No, mitä nyt tehdään? Ei oo mitään meitä. Mä en tiedä, mitä sä teet. Mä oon ainakin tässä saatana vuoden kanssa. Töit. Kalle. Selvä. Joo, mä tuun. Tuliko meidät töitä? Ensimmäinen päivä. Ei jumala. Kallinen, tuliko meidät töitä? Mä en tiedä, susta mulle tuli ainakin. Pallopuistossa on tapahtunut murre. No niin, lähdetään. Sä et lähde mihinkään, mutta mä lähden pallopuistoon. Missäs Kuokkaa? Sun pitää ottaa se mukaan, mihin ikinä sä menet. Mä sain just soitan pallopuistossa on tahtonut murhaa. No hienoa. Mikä onkaan parempaa harjoitusta uudelle partnerille kuin murhatutkimus? No Kallinen, ootko sä ollut kauankin tässä? Mä olin poliisina silloin vielä, kun sulle pistettiin vaippoja päälle. Ja lopeta toi kirjakielä puhu. Mikään ei järjestä enempää kuin pollari, joka puhuu kirjakieltä. Mä en pysty luottamaan semmoseen äijään. Meille kyllä opistossa opetettiin, että... Älä viitti, jos haluat mun parina pysyä, niin paras opetella puhun kunnon. No, okei. Okay. Noniin. Mitä vittua ovi on ollut? Kai sinun täällä on koulupäivä vielä. Ootteko te poliiseja? Joo. No. Täällä. Aha. Tervetuloa murharyhmästä päivää. Joo, päivää. Vanhempi konstaapeli Kallinen. Etsivä Kuokka. Mitäs täällä on homma nyt? Mä tulin vaan siivoon, niin tää oli kuolleena tässä. Saatteko te sanoa sen uhrin henkilöllisyyttä? Se on kai ruotsin opettaja täällä koulussa. Katsotaan. Kato tarkasti, Kuokka. Voit oppia jotain. Oi jees, oli tunnettu sen kurkku. Kuokka, me ollaan tekemässä todella sadistisen rikollisen kanssa. No niin, Kuokka, saatiin todistuskappale numero 1. Virvittää varmaan. Ellei täällä mitään muuta on, niin mä voisin tästä niinku pikkuhiljaa lähteä. No mä tarvittais kyllä sun henkilötiedot, jos on tarvetta jatkokuulusteluille. Mä voisin hakea ne. Aha. No, hakekaa nyt sitten nopeasti. Joo, mä tuun ihan kohta takas. Mä en kyllä pysty kuvittelemaan kauheampaa huolta. Kattoiko sä millainen kello sillä siivoilla? No, tänne. Olen ainakin 20 tonnin rooleksi. Mistä sä sen teet? Mä annan kerran yhdelle kaverille nimipäivälahjaksi. Ei jumalauta, ei kyllä siivoajan palkalla voi olla varaa. Ja katos näitä. Kello. Tainu olla siivoja. Tänne on tyhjiä. Meitä on kusinen! Kato! Kato, se meni tossa! Thank you.
Saatko sä rekisterit? No sai! Vettä, nää paskat pääsi pakoon! Se pääsi pakoon! Se on teidän vika! Kaiken sen jälkeen, vaikka te mitä yritätte, että se pääsee pakoon, perkele! Mitä vittua te luulette olevan? Jotain vittu rampoja vai? Satana, keskellä vittu hervantaa alatte ampua, perkele, mulla on vittu mummoja jollain satana sydänkohtaisen. Vittu mulla on kakaroittaa, kun vittu heräs kesken päiväunien, perkele taras! Ja sen jälkeen mulla on vielä pari satana rikkoutunutta vittu ikkuna. Ha! Saatana! Mitähän sulle, Kallinen, pitäis tehdä? Koska sä opit, että ammuskelua ei tarvi aloittaa? Taitaa olla nyt sillä tavalla, että sä saat pikkuhiljaa lopputilti. Itse asiassa mä kyllä ammuin ensin. Niin, kuokkahan se oli tosiaan jo ensimmäisen ammu. No oli miten oli. Kallinen, tää on sulle viimeinen varoitus. Ja kuokka sulle, tää on ensimmäinen. Kiitti, kuokka. Mä oon sulle välttämättä. Ei mitään. Se tarkkana on niin paska hetkä kuin mä luulin. No mikä se on? Se auto, mistä meitä on. Mähän saa sen rekkaan myös. Tässä on tiedot siitä. No. Parasta tuu viikko sitten. Eikö sä mitä tarkoittaa? Vettä siinä Volvossa oli huono varassa nyt. Idiootti! Tää tarkoittaa sitä, että meidän viimeinenkin johtolanka meni tässä saatana. Me voitais pakkoon ne jututtaa niitä kuulaisia. Tää kyllä sitä viimeinen oli, että olis. No paras onnista. Ainoa asia, mihin mä voin luottaa. Se on puhdasta ja kirkasta. Sekin saatana kusettaa niinku sä. Saatana nirkki! Jumalauta, sun piti hoitaa se homma siististi! No vittu, mä hoisin sen homman ihan niinku pitikin, mutta joku soitti vähän liian aikaisin poliisin. Mä joudun teeskentelemaan jotain satanan siivoa. Mutta ei se pitää, kyllä me päästiin kaupoin kanssa aika hyvin pakoon. Jumalauta, jätkä, sä tarvakka kuinka paljon rahaa mä oon pistänyt tää homma! Jos sä kuset tässä vaiheessa, niin silloin mä tapaan sut ja sun perheessä, on ainakin varma. Tuliko selväksi? Tässä ei sitten auta mikään muu, kun sä menet tappaa ne kytät. Sä saat sitten vähän bonusta. Ja jos sä epäonnistut, sä tiedät sitten aivan tarkkaan, mikä on homman nimi. Mä tapan. Oli kaksi poliisia. Toinen oli joku alokas. Alokas, niin joo. Ja sitten toinen oli se Kallinen. Kallinen! Kallinen! Saatana! Palauta! Arvaa mitä vittua se hitti on tehnyt mulle. Se tappoi mun pikkuhiljaa silloin 10 vuotta sitten. Sä muistat aivan tarkkaan. Se oli se äijä. Sä tapat sen äijän ja sitten mä tapan sen perheen. Onko selvä? Palauta! On. Ala mennä jo! Liikettä kanssa! Käy hakee niitä sikaareita sitten saman. Joo, mä tuun näin. Hei, tiedätkö sä äsken jotain siitä ruotsinopettajan tapasta? En mä mitään. Tiedätkö sä mitään siitä ruotsinopettajan tapasta? Mä en tiedä mistään mitään. Tiedätkö sä jotain ruotsinopettajan tapasta? Mä en sitä tapaa. Tiedätkö sä mitään siitä ruotsinopettajan tapasta? En mä sä tiedät sitä ruotsinopettajan tapasta. Vittu, mä en tiedä mitään staraa homokyttä. Mä en pitää. Okei, mutta tuolla tarkkailla. Ei näistä ole kukaan tiedä yhtään mitään. Niin, toistaan me ei halua kertoa. Lähetään me nyt. Tää on paska. Sä lähtee. Lähetä kaljaa. Mä oon pissee. Mä oon tiedä hyvän paarin tuolla.
No niin, cowboy. Ne meni näköjään Panama. Ja mehän ollaan odottamassa. Mitäs tää on, Kallinen? Eka kerta kun näet lakki, ilman lakkia. Joo, alkoi kutittaa liikaa päätä. Kossumiehiä vai? Kyllä. En koske kaljaa. Joo, tuli semmonen saanut. Kuulitko sitä muuten ihan Pepe tapettiin? Oon mä jotain. En mä kerro, siis ihan vain, että on just ihan mä kuulin sitä just vaan. Se veti jotain huumeita välistä tai joo, mä en tiedä. Paljon se veti sitä välistä? No, se oli joku... Mä oikein tiedä. Oli se ihan sairaata kasoja. Mistä opettajaa on sanottu Pepeksi? Joo. No. Noi puhuu Pepestä. Se edes vähän jututtaa jätkiä. Ne on siellä sikahuus. Mä en näe. Terve. Terve. Nää on varattuja paikkoja. Ei haittaa meitä. Siinä on nyt. Tää vittu. Ketäs vittuja te ootte? Murharyhmästä. Jätkät puhuu äsken Pepestä. Mä en oo ihan kuullut kestään saatana Pepestä mitään. Mäkö vittu? Olette te väärät jätkät keille vittuille. Pojat, me voidaan hoitaa tää rauhanomaisesti takaisin mennä kamarille. Voidaan mennä tohon pihan sit. Muka. No mä jään vahtiin näin. Joo. Vittu tähtee riemaa. Turpaa kuulua. Mä selvitään nyt perijuuri. Vittu mä en oo yhtään mitään tehdä. Älä selitä, mä kuulin kun sä puhuit Pepestä. Mä oon puhunut kestään Pepestä yhtään mitään. Hei, sieltä ne tulee! Sieltä ne tulee! Kallinen on kuollut. Se ei vaan tiedä sitä vielä. Se on yhtään mitään no, todistaa omasta. Puhus nyt sitten suus puhtaaks sitä Pepestä, saatana! Saatana! Jumalauta! Sä kerro mulle nyt, mitä sä tiedät Pepen vastaan kuolemasta, hä? Pistä vittu irti! Saatana! Käsi poistaa sen katkeen! Jumalauta! Vittua täysiä riahuu! Pysy paikalla, Pepe! Kuka ampu Pepe? Siinä, nyt! Tää vittu! Mitä vittu? Vittu mä osuin siihen kakaraan, perkele! Mitä et tosiaan ammuskeleisiä? Tehdä pysty tässä. Oi vittu, lähetään vittuun nyt! Kallinen, mitä siellä on? Vartti on niitä äijä! Anna se homma perä! Kerto mulle ihan kaikki. Ne kytät on meidän perässä, voi vittu! Tappan. Cowboy! Vittu! Oi perkeleen, kytät te ammuitte cowboy! Siinä. Ja vaatta ette sitä, että sai Eesti tuli vaan läpi. Se on kõik. Okei. Okay. Okei. Okay. Näemme. Oi, oi. Nyt on. Satanaan pässi mennessä mun bisnekset kokonaan kesken. Nyt on paha juttu. Nyt on paha. No mä yritin ampua Kallista. Mulla oli kivääri ja kaikki.
Ja mä osuinkin siihen johonkin sivulle. Eikä sinä vielä kaikki. Kaupoja on kuollut. Se homokyttä ampui sen! Riepas vielä kerran. Vielä kerran, saatana, pistä tuohon pöytään yks nyrkin, yks vittu, mä tapaan sut tähän paikkaan. Saat jumalalta hiljaa tää. Toiks sä niitä vitun sikaria? En mä muista. Jumalauta! Sä et saanut kallista! Siis jumalauta kaupoinkin kuollu, saatana! Vittu, et sä tuo niitä sikaria! Jumalauta, onks sulla mitään hyötyä? Ymmärrä sä kuinka säälittävä jätkä sä oot? No niin, kaikki on hyvin, hei. Kauke mun vettä. Joo. Mä tuon oikein ison lasin. Pane tässä lippaassa luote. No siihen ainakin melkein puolet. No niin toi. Et sä vois sille mitään, sä oot niin vitun tyhjä. Mutta mä voin. Onko se joukko syy? No pyydä puhelimeen, saatana! Niin, moi, mä tulen. Hei, sun pitäis ottaa sen kallisen osoitteen nyt selville. Niin, ja lähdetään viiltää sinne. Hei, tekikö sun vaimosta taas pakettia? No mä tuun syömään sitten. No niin, moi. No niin, Kallinen! Nyt multa meni sitten vihdoin ja viimein hermot! Mulla on suljettu baari, 20 vihastas purkua, koululainen kuolleena ja se yksi satanan äijä ammuttuna mettä jokin vitun auto, mistä mä en tiedä yhtään vittuakaan. Se on nyt ohi. Se ei oo puoliksi ohi, vaan se on kokonaan ohi. Täydellisesti ohi. Ymmärräksä? Koita nyt vaan sanoa suoraan, mitä sä tarkoitat. Sä oot erotettu! Ei tarvi erottaa satanan paskakasamaa eroa. Vittu mä oon saanut vittu tarpeeksi niin sun vittu paskailusta. Ja asettaa et saa, kun se on mun oma satanan kusipää. Hyppä! Keksiä viimeiset sanas suoraan! Kallinen.
Nyt riittää. Ne roissa meni liian pitkä. Tiedätkö sä mitä ne teki? Ne lähti jonkun tappaa mun omaan kotiin. Mitä sä teet? Lopetanut sen filmin katteleminen. Mitä sä sanoit? Tähän mä vedän rajan. Nyt mä en ainakaan oo enää mikään poliisi. Jos mä tietäisin missä ne roistat on, niin mä menisin tappaan ne kaikki. Kyllä mä en tiedä missä ne on. Miten niin? Mistä sä sen voit tietää? Mulla on kaksi jätkää siellä baarissa, ne kertoo mua. Sä tiedät tarkasti missä ne on. No mennään sinne ja tapetaan ne kaikki! Tässä se on. Onks varma kanssa? Ne käyttää vapaa-aikataloa kaikkee hämäräpuuta. Kuokka. Kai sä tajut, että me voidaan kuolla täällä tänä iltana. Mä oon ihan paljon. Me pitäis päästä sisälle, mutta on mitään suunta. Oh. Oi, hyvä mies alta! Mene, pumppupetti! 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 Hei, painu nyt helvettiin vitun pappa, et sä tänne satana pääse vittu tajua vitun homo. Hyvin potki. Ainoa vaan, että se on vielä elossa. Ja ota asetta! Sähän potkis kun bruselee. Ai, jos sulla ei oo paljon tapsia. Joo. Mennään. Mitä oikein meni? Mä en tiedä, meni tosi syvälle, meni korvat lukkoon. Pöllittyjä autoja ihan jokainen. Ei jumalaa. Tän on miljoonien arvosta tavoin. Sä kunnes? Kai mä. Saatana pääsi yllättäen takaa. Mitäs veikkaa? Kuka tän kaiken takana? No en tiedä, mutta kyllä silloin rahaa, niin saatanasti. Kato nyt tätä paikkaa. Maksaa hillittömiä rakentaa tämmöinen.
Olisikohan se jo oli? Saatana jäppöön! Aset maahan, saatanan paskapelleet! Tai mä vittu tappan, saatana! Ootteks te paskia sen kukun perässä vai? Jumalauta! Arro, Kallinen, vittu, kuoleks sä tänään, hä? Kunkulle ei huudeta, ollaan! Jumalauta, homi! 10 vuotta sitten sä oot tappanut mun vitun pikkuveli! Arro, vittu tapasin! Mä kyllä ammun aina, kun joku pölliin pyöriä, saatana! Jumalauta, koska oli sen oma pyörä! Oho. Sen jälkeen mä torvaan sun tonkun saatana sen. No mä sanon sulle jotain kukku. No. Mä tapoin ehkä sun pikkuveljesi ilman syytä. Mutta tänään mä tapaan sut hyvällä syynä. Jaaha! Suuressa kiitollisuuden velassa. Tiedän. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja Kallinen, pyydän Hervannan poliisilaitoksen puolesta anteeksi ja annan työsi takaisin. Joo, kiitos kiitos. Olkaa hyvä. Toivottavasti tulette olemaan parissamme vielä useamman vuoden. Hei Kallinen, mullakin olis sulle ikään. No perkele Timo, tämähän nyt on ihan liikaa. Nurttiaski, kiitti. Joo. Mutta yksi juttu tässä vielä mättää. Tiedätkö mikä? No. En kauan mä oon ollut täällä töissä, mä oon halunnut tehdä tuo. Tiedä. No, lähdetään kuin Kalita. Lähdetään. Kurhaa toinen.